sain aikaisempiin vlogauksiini palautetta. Tässä oli tämmöinen pieni maskuliinisuuskriisi ja nyt siihen yksi osallistuja tai sitten hänen sukkanukkensa kautta useampikin osallistuja otti sitten minuun yhteyttä uudella nimimerkillä. Koska ne vanhat olin bänninyt, niin ei hänellä kai muitakaan keinoja ollut. Kommentoja selitti, miten koska kommenttini kirvoitti tällaisen kahden videon vuodatuksen, päätin antaa sinulle lyhyen digitaalisen videovastauksen, oleppa hyvä. Tämä oli kiinnostavaa, koska hän väittää, että kaksi videotani on vuodatustani hänen kommentistaan, kun tosiasiassa kyseiset videot ovat olemassa siksi, että on ollut iso massa kommentteja. Pienen kaiveluni perusteella hän on ilmeisesti se, joka selitti, että minun ääneni ei ole miehekäs, ja siinä mielessä on ymmärrettävää, että hän ottaa asian puheeksi, koska mä mainitsin tämän äänensävyn esimerkiksi kahdessa eri videossa, tosin siis nämä videot eivät syntyneet vain tämän yhden kommentin pohjalta. Joka tapauksessa tämä löytö tarkoittaa sitä, että kyseinen herra on myös nimimerkki Poppamies Pokkinen. Iskevä nimi, käytän sitä nytten vertauksena häneen koko loppuvideon ajan. Siitä huolimatta, että tämän hänen kanavansa on toisella nimellä, nyt kun hän uudella pseudonyymillään tänne tuli kommentoimaan. Epäilen, että kyseinen henkilö ei ole esimerkiksi herra Henri, jolta tuli maininta ampukoulusta. Jos olisi, niin sitten olisi tietysti syytä pistää ehkä lakimieskin perään, koska se oli semmoinen, että se lähenteli jo laitonta uhkausta, se kyseinen kommentti. Ja se oli osana sitä kommentointiaaltoa, minkä sain tuossa muutama yö sitten. Joka tapauksessa, no jos hän on sen, niin sitten voidaan sopia jotain lakimiesjuttua. Jos hän ei ole, niin sitten no, sit mun videovuodatukseni eivät ole Poppamies Pokkisesta ja Poppamies Pokkinen vääristelee videoni sisältöä minun omalla kanavallani väittäen, että minun videoni ovat kommentteja hänen ja vain hänen kommentteihinsa, tai että hänen kommenttinsa olisi jotenkin oleellisessa osassa tätä kommenttien kirvoittamista, mikä tietysti sitten rikkoo minun kanavani kommentointipolitiikka ja sitten me emme enää tapa. No siis tässä vaiheessa mä en oikeasti tiedä kummasta on kysymys, bännit on jo annettu. Joka tapauksessa nyt käsitellään tätä Poppamies Pokkista, mikä nimi. Mutta hyvä. On tietysti hyvä, että ihmiset reagoi, koska siis mulla nyt rehellisesti sanoen oli vähän pahamielisen aallon jälkeen. Mä sain tosi monta niitä kommenttia, niin se rupeaa niin kuin ärsyttämään tosi ärsyttävän paljon. Ja sitten tosiaan hän ei varmaan ole niin kauhean pahantahtoinen ihminen kuitenkaan. Eli siinä mielessä tämä varmasti jossain määrin puhdisti sitä ilmaa meidän kahden väliltä, koska sillä nyt ei hirveästi ole väliä, koska en halua olla siltikään hänen kanssaan missään tekemisissä, missään yhteydessä. Joka tapauksessa mä vähän kävin kaivelemaan sekin, että kun mä kävin katsomassa sen videon, niin se ei sitten vastannut sitä lyhyttä digitaalista videovastausta, koska se, miten mä ymmärrän vastineen, on se, että sä tartut toisen käyttämiin argumentteihin ja sit sä esimerkiksi kommentoit tai debunkkaat ne tai jotain, mutta oli vaan semmoinen, että eihän se millään lailla käsitellyt edes niitä argumentteja, mitä mä esitin siinä. Että se on lähinnä lyhyt video, jossa väitetään kaikenlaista, ja mikään siitä ei millään tavalla selitä sitä, mitä mun käyttämäni argumenttirakenteet ei täytä logiikan ehtoja tai niiden premissit olisi todistetusti epätosia. Hän väittää kaiken näköisiä juttuja siinä, mutta se on lähinnä sitä, että jos mä sanon A, niin hän sanoo C, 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 joka ei oikein liity mitenkään siihen mun sanomaani. Eli mun sanomieni argumenttirakenteita ei moitita. Tämä on helposti tarkistettavissa. Se löytyy tuolta se videovinkki sitten, niin pystytte itse käymään katsomaan tosiaan, että miten voimakkaasti hänen argumenttinsa ovat sidoksissa minun käyttämiin argumentteihini. Sen sijaan hän tosiaan puhuu aika epämääräisiä kvanteista ja siitä, miten on vain yksi tapa olla maskuliininen ja miten tämä löytyy kvanttifysiikan kautta. Videovastine on tosiaan katsottavassa, linkki ja lähde on kuvauskentässä. Hämmentävä vähän siinä oli tiedettä, mutta hämmittävä monta kertaa siinä sanottiin kvanttifysiikka. Eli tämä video on muutaman sekunnin yli 2 minuuttia pitkä ja siinä on muun muassa hiusten laittotauko. Mä mietin oikeasti pitkään, että pitäisikö mun edes tehdä tästä videosta mitään, mutta mä näin, että se oli
hyvän tahtoisesti tehty palaute ja mä haluan tavallaan signaloida, että mä nyt en ole niin kiukkunen hänelle ja vaikka en halua missään tekemisissä ollakaan. Ja sitten toisaalta siinä on semmoinen yleinen tematiikka, mitä mä oon vähän halunnutkin käsitellä, mutta mä en oikein löytänyt siihen semmoista iskevää esimerkkiä. Mä pystyn tästä sitten luomaan lähestymistä aika isoihinkin asioihin, eli tästä tulee todella pitkä vastaus, koska mä arvostan ajankäyttöä ja viitteiden määrää kunnioituksen mittarina, enkä sitä, että annan parin minuutin videovastineen, johon näkyy se, että vaivaa jo ihan hirveästi nähty, kun pitää tukkakin laittaa kiinni kesken videon laito, että jos sitä viittinyt tähän niin kuin aikaisemmin, että vaivan näkö on tuolla tasolla. Mietin myös sit sitä, että otanko mä siitä klippejä, koska sillä kautta mä saisin helposti demonstroitua esimerkiksi hänen elehtimistään ja hänen suoria sanomisiaan. Ja se olisi tietysti ihan sitaattioikeuksien mukaista, mutta toisaalta mä pidin vähän reiluna sitä, että noin pientä kanavaa käydään tukemassa, eli käykää siellä katsomassa se video ihan itse. Ja tätä kautta pystyin varmistamaan kaksi asiaa, eli ensinnäkin tämä mun videota ei poisteta, että jokuhan vaan tekisi muuten semmoisen valehdellun copyright-vaateen, ja sitten se niin kuin menisi pois, ja mä haluan tavallaan, että tämä palaute säilyy. Ja sitten toinen asia on sitten se, että se on 2 minuuttia pitkä, se linkki löytyy tuolta alhaalta. Kaikki voi tarkistaa, että mä en todellakaan ota tätä mun perusväitettäni ilmasta, eli kaikki pystyy katsomaan, että mitä hän on oikeasti sanonut ja missä kontekstissa hän on sen sanonut. Ja 2 minuuttia 4 sekuntia, siinä on se kokonaisuus. Siinä ei tavallaan tarvii hirveästi kontekstia. Toki ehkä rehellisin juttu tässä nyt on se, että sitä myytiin molemmat vastineena tai videovastauksena, mutta se ei suoraan sanoen oikein mitenkään näytä vastineelta. Vastineessahan on tyypillisesti se, että henkilö A on sanonut tässä asian B, ja nyt minä läpikäyn sitten erimmävän mielipiteeni, ja hänen argumenttinsa ovat väärässä koska. Eli siinä on tällainen dialogirakenne, mutta tuossa ei ole mitään semmoista. Eli siinä ei esimerkiksi viitata mun blogiini, siinä ei linkitetä siihen, mikä yleensä on, jos teet vastinevlogauksen, niin kuin tämäkin on vastine, niin siellä blogin kommenttikentässä näkyy, tämä on vastine tähän tai jotain, että sä pystyt niin kuin seuraamaan sen videon kuuntelun ja kaiken muun avulla, että hei, tämä blogi on vastine tuommoiseen, joka löytyy tuolta. Ja tuossa ei ole mitään sellaista. Päinvastoin mun silmäni näyttää, että hän on puhunut oman mielipiteensä maskuliinisuudesta, ja sitten se on epätoivoisesti vaan jakanut sitä netissä semmoisiin paikkoihin, jotka hänen mielestään puhuu vaikka maskuliinisuudesta, miettimättä siitä, että millä näkökulmalla hän sitä käyttää. Eli tämä nyt on tämmöinen aika yleinen linkkifloodauksen tapa, mikä on itse asiassa mun kanavalle myöskin kielletty, eli mä yleensä ottaa vaan poistan ne, että mä en jaksa edes kommentoida sitä, että älkää tehkö tätä jatkossa, että mä oon yleensä vaan dellinnyt ne ja välittänyt sen enempää, että ne on niin kuin 0 kommentteja, että mä en edes yleensä bännin niitä välttämättä edes jatkuvasti tee sitä. Tosiaan nyt vaan näyttää siltä, että hän linkittää omaa videotaan kaikkea mahdolliseen ja mahdollisesti muillekin väittää sitä vastineeksi. No mulle ainakin väitti sitä vastineeksi, joten mulle hän on vastuussa. Muista en voi sitten tietää, mutta tuommoinen joka tapauksessa ei mun mielestä ole asiallinen linkkaamis-, viestittämis-, vastineen tekotapa ylipäätään. Ja tämmöinen toiminta on mun silmissäni petoksellista. Ja se näyttää siltä, että mun kanavaani yritetään käyttää mainostilana. Ja mulla ei ole mitään sitä vastaa, että ihmiset mainostaa. Siis munkin kanavaa saa käyttää mainostilana, kunhan maksaa mulle siitä. Et mulla on kommentointiehdot ja mä oon julkaissut ne. Ja mulla ei tavallaan ole niissä mitään joustoa. Ne ei ole mikään neuvottelukysymys. Et mulla on ehdot, minkä näköiset kommentit ei poistu. Minkälaisen tekijät ei bannaudu. Ja yksistään Neston kierto toisella nimimerkillä on kirjoissani riittävä syy ikuiseen uusbannaamiseen. Ja tästä kaikesta valittaminen ei ole kiinnostavaa vlogisisältöä. Mä tuon tässä nyt vain tällaista emotionaalista kyyneltä saadakseni tähän tällaisen henkilökohtaisen inhimillisen otteen. Koska siis mä en oikeasti jaa tätä videota edes sen takia, että mä nyt oikeasti mulla olisi mitään hirveätä emotionaalista tarvetta, vaan tämä oli tavallaan tilaus semmoiseen juttuun, mitä mä oon halunnut kertoa, ja nyt mä käytän sen hyödykseni heti, kun mä voin. Eli mä jaan tämän jutun sen takia, että se oli tavallaan ihan hauskaa materiaalia. Mä en sano tätä sellaisella pilkallisella tavalla, tai siis sanon, mutta mun sanoman takana ei ole sitä tavanomaista ilkeyttä, mikä on itselleni äärimmäisen tyypillistä. Eli omaan silmääni poppamies vaikuttaa enemmänkin tyypiltä, joka yrittää myydä palveluja luomalla keinotekoisesti tarpeita, mikä on tietysti markkinoinnissa usein käytetty keino.
Eli esimerkiksi luodaan tyytymättömyyden tunne ja sitten siihen myydään ratkaisu. Sen takia mun mielestä näyttää aika kuvaavalta, että ensikommentti tulee joltain poppamies Pokkiselta, joka myy epävarmuutta siitä, että mun ääni ei ole riittävän miehekäs. Voisiko puhua miehekkäämmin? Ja sitten sen palautteen jatkoaskel on se, että sieltä tulee tyyppi kanavalta, jonka nimi on Natural Movement and Mobility Manager, joka sitten opettaa kvanttifyysistä tapaa olla mies ja miten olet miehekäs. Ja hän selittää sitten, että miten on miehenä olemisen on olemassa yksi tapa, jonka älykäs ihminen löytää kvanttifysiikalla. Mikäli mä ymmärrän maailmasta ja ihmisistä ihan hirveästi, niin yleisin, siis todennäköisin ei välttämättä se tosi, mutta se fiksuin arvaus on se, että seuraava askel on se, että mut yritetään luurata sisään ja sen jälkeen mulle löytyy tehokeino, jonka avulla voin henkevästi erkaantua materiaalisesta mammonasta siirtämällä sitä laskun muodossa henkisyyspalveluja tarjoavan tilille. Käsittääkseni tämän tyyliset asiat toimivat yleensä tällä tavalla. Mutta tämä tavallaan toimii, siis mähän kirjaimellisesti pääsen mammonasta eroon, kun mä lähetän sen toisen ihmisen pankkitilille. Ei siinä mitään. Kind of niin kuin pidetty myyntilupaus, ei siinä mitään. Että saahan sitä ihminen yrittää. Ei tyhmää, jos se, joka kysyy. Ja tavallaan tässä vaan on unohtunut se, että mun logiikka ei toimi silleen, että joku ihminen luo mulle epävarmuutta tai jotain. Että mä niin kuin, mulle syntyy joku tarve. Ei, mulle syntyy semmoinen ajatus, että joku vähättelee mua, niin se loukkaa mua. Jos sä loukkaat mua, niin sä oot mun vihollinen. Ja tavallaan, jos sä yrität luoda keinotekoista tarvetta ja oot manipulatiivinen, niin sit mä en luota suhun sen jälkeen mihinkään, missään, mitä sä ikinä sanot missään. Ja tässä mielessä tämä poppamies kaivaa semmoista hyvin syvää kuoppaa, jolla ei mun käsittääkseni ole mitään semmoista syvyyttä, josta ei vielä niin kuin mentäisi vielä syvemmälle, koska mä oon niitä ihmisiä mulle antaa raivon ja lapion, niin mä kaivan ikuisesti. Se ei ole välttämättä kaunis piirre ihmisessä, but it is true. Se on vähän ehkä hölmöä ja se tekee musta vähän heikon, mutta elämä on. Ja sitten kun mä kuitenkin katsoin tosiaan sen videon, niin se tarjosi mulle hupia. Ja tämä videon tekijä toi tosi vahvasti mulle mieleen tämän natsikehon rakentaja, oma elämän roolipelaaja, The Golden Onein. Siinä olemuksessa on jotain analogista. Sen lisäksi siis tietysti hän ei mun käsittääkseni nyt ole tämä poppamies niin kuin mikään tämmöinen natsi oma elämän roolipelaaja. En ole tosin ihan varma, mutta tämmöinen perusvaikutelma nyt ei ole se, että hän ei, hän ei ole niin kuin The Golden Onein klooni. Jotenkin hän on silleen, The Golden One olisi laitettu yhteen jonkun vähän epämääräisen tantraseksiopettajan kanssa. Et vähän semmoinen erikoinen mielikuva siitä tulee tosi helposti mulle. Ja tämä on se ensivaikutelma, hän sen välttämättä paikkaansa pidä, mutta ensivaikutelma, mikä mulla vilpittömästi oli, oli tämä. Eli kokonaisuus ei herättänyt ihailua, mutta omalla tavallaan se oli kuitenkin ihan sympaattinen. Ja monet on ehkä saattanut huomata sen, että siis mä nyt olen joissain mun videoissa muistaakseni The Golden Onea vähän kritisoinut. Mutta jotenkin siinä on just se, että kun se ei niin kuin voi tarttua kauhean pahasti, kun se on omalla tavallaan niin sympaattinen kaveri. Siis mielipiteistä ja sen sanomisista ja tekemisistä huolimatta. Mä en tiedä mikä se on jotenkin sympaattinen. Ja ehkä se johtuu siis sitä, että siinä ei ole enää mitään vakavasti otettavuutta, kun siis kaveri rupeaa olemaan sille oman elämänsä roolipelaajalla lappaa Skyrimia niin kuin oikeasti omassa elämässään. Se on vähän silleen, okei. Okay. Siinä niin kuin katoaa semmoisia tiettyjä vakavasti otettavuuden kierroksia, ja se kenties on se sympaattisuuden lähde, en tiedä. Itselläni on aika luontevaa, että jos mulla on semmoisia tunteita, kuten halveksuntaa tai muuta, niin ne sitten saattaa jalostua tällaisiksi. Ainakin näin on aina ajatellut itsestäni. Mutta kaikki on tavallaan ihan hienoa, että mulla ei ole mitään ongelmaa tässä. Mutta tässä videossa oli kaksi tärkeää juttua, ja nämä molemmat tiivistyy siihen, että tämän videon perusviesti oli, on olemassa vain yksi tapa olla mies, ja tämä on tutkittavissa kvanttifysiikan keinoin. Ja kun mä tosiaan katsoin tätä videota, jossa mulle joku tyyppi tulee kertomaan, että hän opettaa, että mitasta on olla maskuliininen, ja siihen on kvanttifysiikan todistama yksi ja vain yksi tapa olla mies, niin ensimmäinen isoin ja suurin ongelma, kun mä katsoin tämän herra poppamiehen liikehdintää, niin mun ensivaikutelmani oli rehellisesti sanoen se, että mä en itse haluaisi ottaa miehekkyyskursseja semmoiselta kaverilta,
jonka elehdintä vaikuttaa keskittymishäiriöiseltä homoseksuaalilta, joka mahdollisesti myös larppaa jotain eläintä. Ja tämä on tavallaan syvästi tärkeä syy, sillä se on jotain, mihin tämä koko video tähtää. Mutta me ei voida mennä sinne suoraan, me joudutaan tekemään aikamoinen kierros. Mutta mä lupaan, että mä kerron tämän videon loppupuolella enemmän nimenomaan tästä, koska tämä ensivaikutelma on tavallaan se oleellisen tärkeä juttu, minkä takia tämä video on olemassa. Ja tämä homokeskittymishäiriöinen mahdollisesti eläintä larppaava tyyppi assosiaationa on se, mikä on tärkeä juttu, mutta ei sillä tavalla, kun sulle todennäköisesti tuli mieleen, kun sä kuulit ton kuvauksen. Mutta ensin mä käyn nyt sen toisen puolen, eli sen kvanttifysiikan. Mä olen tottunut tämmöiseen kvanttimystiseen pööpöilyyn osittain sen takia, että mä oon esimerkiksi vähän aikaa aikana niin nuorempana ollut shamaanikommunissa. Paha virhe, joka ei tule toistumaan, että tämä todennäköisesti tekee musta henkilön, joka nimenomaan ei ole poppamiehen potentiaalisia asiakkaita, että mikään ei opeta shamaanin henkisestä kulttuurista pois yhtä tehokkaasti kuin sellaisen kokeilu. Kvanttimystiikassa on yleisesti sellainen ongelma, että usein niistä puuttuu kvanttifysiikka. Poppamiehen esitys on siinä kiinnostavaa, että siinä esiintyy se väite siitä, että on vain yksi tapa olla mies, ja tämä on kvanttifyysinen, siis objektiivinen tila. Jotenkin tämä hänen keskittymishäiriöinen homoseksuaalilta vaikuttava olemuksensa on jotain, joka mulle ei tule mieleen, kun mä kuulen, että joku tulee sanomaan, että mä oon miehekäs. Ja sen lisäksi tietysti mulle äly on miehekästä ja sen takia mulle ei ihan hirveästi ole sympatiaa siihenkään suuntaan, että joku miesekäs mies tulee sanomaan, että mun tekemä argumenttianalyysi on vuodatusta ilman, että se tyyppi purkaa, että miksi se on shaisse. Kun taas sitten hänen red herringinsä on jotenkin olevinaan vastine, vaikka eihän se ole. Kun me katsotaan, että mitä se hän argumentoi tai väittää tässä tapauksessa ja minkä näköiset argumenttirakenteet mulla on. Ja tämäkin on kiinnostavaa, hän ei siis luo argumenttirakenteita, vaan hän esittää väitelauseita. Ja ne väitelauset ei edes ketjutu mitenkään sillä, että siellä nousisi niiden väitelauseiden kanssa joku suuri totuus, se vaan sille ei väittää asioita. Jos on vain yksi tapa olla mies ja meillä on tieteellinen, esimerkiksi kvanttifyysinen keino lähestyä tätä asiaa, niin tässä on jotain, mihin mä pystyn oikeasti ottamaan semmoista kantaa, jolla on jotain merkitystä, joka on sellainen, että mulla on siihen jopa jonkin asteista koulutustakin takana. Niin mistä me tiedetään yleensä, että jokin asia on vaan tietyllä tavalla? Tieteessä asiat on yksinkertaisia. Jos tiede, luonnonlait sanoo, että meillä asia on jollain tilalla, niin me tiedetään se sillä lailla, että se ei ole muilla tavoilla. Me ei havaita, että se on muulla tavalla. Esimerkiksi jos meillä on puhe gravitaatiosta, niin me tiedetään, että tyhjiössä samassa paikassa niin lyijypallot, höyhenet ja pikkuvauvat putoavat samalla nopeudella. Muuten ei voi olla, joten on vain yksi tapa olla gravitaatiovakion vaikutuksen alaisen. Ja tämä on tosi tärkeä juttu, koska jos meillä on maskuliinisuus, jota on vain yksi, niin silloinhan on hyvin jännä tilanne, jos joku tyyppi sanoo, että on olemassa vain yksi tapa olla mies, ja sitten seuraava juttu on se, että minä en noudata esimerkiksi ääneni perusteella tätä miehekkyyden mallia, mikä on silleen, eikö mä ole olemassa? Ja tämä on oikeasti oleellinen juttu, koska nimenomaan tällähän me todistetaan, että asiat on yhdellä tavalla eikä muulla tavalla. Me ei havaita sitä muulla tavalla, meillä ei ole tarvetta puhua miehenä epäonnistumisesta. Jos on vain yksi tapa olla mies, jos me puhutaan tieteestä. Tämä on tosi tärkeä juttu, koska tavallaan kulttuuriset konventiot, jotka ei ole tieteellisiä konventioita, niin niissä saattaa olla silleen, että meillä on tämä normi. Ja sitten sä poikkeat siitä normista, niin sä oot silti olemassa. Ja tavallaan silloin sä puhut etiikasta tai jostain muusta tämmöisestä. Ja tämä on tosi tärkeä juttu, koska mä siinä mun kommentoinnin vastineen videossakin nostin esiin, että jos jokin asia on luonnollista ja luonnonlakien määräämää, niin silloin se on olemassa vain näiden reunaehtojen sisällä. Jos todellisuudessa meillä on silleen, että meillä on tämä gravitaatiovakio, jos yhtäkkiä esineet putoakin jollain ihan muulla tavalla kuin gravitaatioteorian ennustamalla tavalla, niin se kertoisi siitä, että se teoria on väärä ja falsifioitavissa. Eli jos on vain yksi tapa olla miehekäs ja kaikki
kaikki on joko miehiä tai naisia, ja sitten mä en ole nainen, niin se miehekkyysteoria falsifioituu, jos mä en ole miehekäs sen miehekkyysteorian mukaan, koska joko on vain yksi tapa olla mies tai you know. Tämä ei vaadi ihan hirveän syvällistä ajattelua. Mutta sävynä näyttää olevan tosiaan se, että miehekkyysteoria on tosi eikä salli monenlaisia miehenä olemisen tapoja. Eksplisiittisesti näin on lausuttu. Josta nousee oleellisia kysymyksiä. Tämä on tosi tärkeä juttu, koska se tavallaan muistuttaa siitä, että jos me puhutaan, on vain kaksi sukupuolta, niin meillä on oikeasti ongelma. Jos kaikki ovat joko miehiä tai naisia, niin se tarkoittaa sitä, että mieheyden tulee olla tosi löyhästi määritelty, tai naisten on oltava tosi löyhästi määriteltyjä, koska muutoin meillä tapahtuu se, että meillä on tiukat kriteerit miehille ja naisille, ja sitten tosi monet ei käyttäydy niiden mallien mukaan, niillä on vaikka väärä ääni. Ja sitten miten sä voit väittää, että kaikki on miehiä ja naisia, jos ne ei täytä niitä ehtoja? Sitten sä oot silleen samanaikaisesti niin kun mies ja naiseus on tarkasti määritelty, ja sitten samallaan samanaikaisesti kaikki on näitä. Ja sitten meillä on havaintoasteita, jotka on siellä niiden tiukkojen kriteereiden ulkopuolella. Miten kaikki voi olla miehiä ja naisia, jos ne on niiden kategorioiden ulkopuolella? Ja tämä on hyvin yksinkertainen argumentti, jonka rakennetta olen näissä videoissani toistanut, ja tämä on mukamas jotenkin vastinen niihin, joten luulisin, että tämä olisi luettu, kuunneltu ja ymmärretty. Ja mä nostinkin niissä esiin sen, että jos uskoo kahteen sukupuoleen, joutuu antamaan tilaa aikamoiselle kirjolle naiseuden ja mieheyden ilmenemismuotoja, jos nimenomaan puhutaan tieteestä. Ja usein tämä tilanne on nimenomaan hankala sen takia, että yhtäällä sanotaan, että kaikki on vain miehiä tai naisia, ja sitten toisaalta sanotaan, että sä et ole mies, sä et ole nainen, tommonen oot. Ja se tavallaan just kertoo siitä, että ihmiset ei sitten täytä mukamassa näitä naisen ja miehen määritelmäehtoja. Ja tämä tilanne on yksinkertaisesti semmoinen, että se on ristiriita, ellet sä rakenna siihen keinoa ulos. Ja se keino ulos on yksinkertainen ja käytetty. Ja se on nimenomaan se, että ruvetaan jaottelemaan erikseen gender-sukupuoli, joka on tämmöinen sukupuoliperformanssi, ja seks-sukupuoli, joka on se, mitä sun genetiikka sanoo. Silloin sä voit olla mies, joka ei ole miehekäs, ja nainen, joka ei ole naisellinen. Tämä jaottelutapa sitten on vaan siitä ongelmallinen, että se tunnetaan nimellä queer-feminismi. Ja ne, jotka kaikista vahviten korostaa tiukkoja miehen ja naisen roolia, joista kaikki on miehiä tai naisia, niin ne on kaikista eniten dissaamassa näitä queer-feministejä. Queer-feminismi on ihan hirvitystä, ihan kamalaa, mikä on mun mielestä todella huvittavaa, koska ne tavallaan ampuu alas sen ainoan keinon, minkä sisällä ne voisi olla kunnioitettavia, akaloogisesti, sisäisesti koherentteja. Ja tässä mielessä poppamieskään ei tuonut tavallaan esille analyyttistä loogista argumentaatiota, jolla hän tavallaan selittäisi, että miten hän selvittää tämän ongelman. Hän vaan sanoo hokee, että on vain yksi tapa olla mies ja kvanttifysiikka. Niin kuin miten? Ja valitettavasti kvanttifysiikka-sanan hokeminen ei ole mikään argumentti. Se itse asiassa pahentaa tilannetta, koska jos ihminen tekee jonkun filosofisen tai hengellisen rakennelman, niin silloin monesti riittää se, että sä oot rationaalinen, jolloin sä voit toimia määrittelemällä asioita jollain tavalla a priori. Ja nämä on puhtaita oletuksia. Sä voit vaan puhtaasti väittää, että asia on näin, piste. Ja tämä on vaan olettamista. Tämähän ei ole totuus, vaan tämä on dogma. Mutta sitten, jos sä puhut kvanttifysiikasta, niin sä oot yhtäkkiä tosi paljon tiukemmassa tilanteessa, koska ei enää riitä, että sä oot sisäisesti koherentti. Ei riitä, että sulla on ne konseptit määritelty sillä tavalla, että sulla ei ole näitä ristiriitoja, mitä nyt esimerkiksi oli tuossa mies-nais-systeemin kohdalla aikaisemmin nostettu esiin, josta se queer-filosofia oli yhdenlainen ratkaisu, jonka nämä ampui alas, jolloin se ongelma palasi. Mut jos me ruvetaan puhumaan kvanttifysiikasta, niin me ollaan siinä samassa tilanteessa, joka alkaa, jos me ruvetaan puhumaan gravitaatiosta tai mistä tahansa fyysisestä voimasta. Jos me sanotaan, että tietty voima vaikuttaa tässä asiassa tietyllä tavalla, niin meillä pitää olla tiedelähteitä, tutkimuksia, empiriaa. Pitää ruveta löytymään laskelmia, jotka nojaa näihin kaavoihin, joita nämä tieteenalat käyttää. Ja poppamiehen 2 minuutista näitä laskelmia ei löydy. Hän ehkä yrittää ajatella, että gravitaatio on klassista mekaniikkaa ja sen takia sitten mun esimerkki ei toimisi, koska kvanttimekaniikka on eri juttu.
mutta valitettavasti on muistettava, kvanttimekaniikalla on varmasti hankalaa todistaa, että on olemassa vain yksi miehenä olemisen tapa, koska no, ei varmaan tarvitse olla mitenkään kauhean perehtynyt kvanttifysiikkaan muistaakseen, että kvanttifysiikka on tosi outoa, ja totuus, jossa on vain yksi muoto, on jotain, joka sopii hyvin yhteen tai sen vanhan klassisen mekaniikan kanssa, koska niissä on se yksi vaihtoehto, joka on olemassa. Kvanttifysiikassa taas tulee jatkuvasti vastaan kuvauksia esimerkiksi kissoista, jotka on samanaikaisesti elossa ja kuolleita. Ja nyt sitten yhtäkkiä selitetään, että se kvanttifysiikka, joka jatkuvasti selittää, että kissa voi olla samanaikaisesti elossa ja kuollut, niin se tulisi nyt jotenkin kertomaan, että on vain yksi tapa olla mies. Jos me päästään siihen oleelliseen kysymykseen, miten? Ja tässä tavallaan päästään siihen, että miten tämä sitten tulee todistetuksi. No siis poppamiehen videossa sitä ei tehdä mitenkään, mutta jos sanotaan näin, että mä olisin kiinnostunut jostain kvanttifysiikkaalisesta mieheysroolista, niin se tarkoittaisi ihan oikeasti työtä. Sillä kvanttimekaniikka ei ole mitään semmoista, että sä voit vaan heittää one-linereita ja hoet, että kvanttifysiikka, sit se on yhtäkkiä järkevää. Ei, sun on käytettävä kvanttifysiikan termejä oikein, ja oikein käyttämiseen on yksi ainut tapa, kaavojen kautta. Se tarkoittaa sitä, että jos sä rupeat puhumaan kvanttifysiikasta ja sanoit, että kvanttifysiikka paljastaa jotain, niin sä käytät kvanttifysiikan tiedekonsepteja, semmoisia kuin esimerkiksi Feynmanin polkuintegraali. Pum! Ja mä en valinnut tätä Feynmanin polkuintegraalia sattumalta. Se on ensinnäkin semmoinen, joka kanssa mä hakkasin pari kuukautta päätäni seinään, kun mä yritin ymmärtää, mistä siinä on kysymys. Ja nyt mä niin kuin uskallan sanoa, että mulla on perustavanlaatuinen yksinkertainen ymmärrys siitä, mitä se suunnilleen on sen jälkeen. Tämä on epäsattumalta valittu myös sen takia, että hyvin monesti kvanttifysiikassa tulee nimenomaan vastaan se, että asiat rupeaa haarautumaan moneen eri maailmaan. Yhtäkkiä päästään johonkin Tegmarin monimaailmatulkintaan tai johonkin muuhun näistä kvanttifysikaalisista jakautumista ja muista. Ja tämä tarkoittaa sitä, että hyvin usein kvanttifysiikka johtaa just siihen, että miten meillä voi olla vain yksi tapa olla mies, kun todellisuus jakautuu koko ajan erinäköisiin variaatioihin. Ja tavallaan se kissa on elossa ja kuollut samanaikaisesti konkretisoituu ja se kissa on samaaikaisesti kusella kuollut ja elossa ja vaikka mitä. Että se kissa tekee kaikkea mahdollista hyvin, hyvin äkkiä, jolloin tavallaan on yhä vaikeampaa ja vaikeampaa selittää, miten kvanttifysiikka voi ylipäätään johtaa siihen, että meillä on se yksi tila ja vain yksi tila. Ja tämä Feynmanin polkuintegraali on tässä esillä nimenomaan sen takia, että mä tiedän, että se on semmoinen keino, jolla voidaan monesti saada aikaan tiukkoja lopputuloksia. Eli siinä on ideana just se, että sä lasket todennäköisyyden hiukkasen siirtymiselle paikasta toiseen laskemalla yhteen kaikkien mahdollisten reittien aallot. Ja käytännössä isommat kappaleet liikkuvat yhtä reittiä kerrallaan, koska monista hiukkasista koostuvalla kappaleella eri reitit kumoavat toisensa ja vain yksi jää jäljelle. Ja tässä on tavallaan se, että tässä olisi työkalu, jolla teoriassa saatettaisiin kenties jotenkin mahdollisesti joskus saada sellainen tila, jossa ehkä mahdollisesti olisi vain yksi tila, joka jäisi jäljelle. Mutta poppamiehen tulisi nyt sitten ottaa se laskin ja koeasetelmat käteen ja laskea kvanttimekaniikalla yksi. Miten tämä maskuliinisuusavaruus määrittyy kvanttimekaanisesti, siitä tulee kuvaus. Ja se on sen jälkeen eksakti. Sun täytyy jotenkin saada tiivistettyä konkreettisista havainnoista maskuliinisuuspohja. Ja nimenomaan niin, että sitä on vain se yksi, joka jää jäljelle, ja ne kaikki muut versiot jotenkin eliminoi toisensa. Siitä vaan pyörittämään sitä Feynmanin polkuintegraalia ilman asiavirheitä. Ja tämä ei vielä riitä, koska poppamies tuli sanomaan, että minun ääneni ei ole miehekäs, ja hänen oma äänensä ilmeisesti on, ja on vain yksi tapa olla mies, niin hänen täytyy ottaa tämä maskuliinisuusavaruus ja sen kuvaus, ja sen, hänen on tehtävä kuvaus mun äänestä ja hänen äänestään, ja sen on sovittava noihin maskuliinisuusavaruuksiin, joita hän ei voi vaan tuossa vaiheessa lähteä säätämään, koska ne on tullut siitä kaavasta. Joo, olkaa hyvä, kynä käteen saa suorittaa. Ennen tätä hän vaan hokee tyhjää. Jotta sä voit sanoa, että jonkun takana on fysiikkaa tai jotain,
niin sulla täytyy olla työ tehtynä. Tai sitten vaihtoehtoisesti joku muu on tehnyt sen työn jo valmiiksi. Eli tästä löytyisi joku Kernin tutkimus tai joku muu vastaava, jonka voisit korskeasti heittää sinne kommenttipuolelle. Et esimerkiksi sinne oman videon kuvauspalstaan löytyy tilaa kyllä, johon pystyy laittamaan lähdeviitteitä. Itselläni niitä löytyy aina useampia, koska mun mielestäni jos siinä on 0 lähdeviitettä, niin sen todistusarvo on todennäköisesti 0. Eli sitä tuotosta ei ilman viitteet todennäköisesti ole sidottu kovin konkreettisesti mihinkään, mikä tavallaan kuvaa just sitä, että siinä ei hirveästi sit ole uskottavuuttakaan. Eli tästä kaiken kaikkiaan tuli vähän samanlainen olo, mikä mulla tosiaan on ollut yleisestikin, eli aika monet tämmöiset kvanttimystikot niin sanotusti hokevat tyhjää. Ne on kuullut, että kvantit kuulostaa tieteelliseltä ja sitten ne hokee sitä niin kuin jotkut pikkumarionetit, mutta sitten oikeasti jos kuuntelee niiden sanomisia, niin sä saat samanlaisia viisauksia Erkereiteestä tai jostain muusta pussiteestä, missä niitä aforismeja sitten onkin. En tosin siis tiedä, onko Erkereissä oikeasti niitä aforismeja, mutta olettaisin, että ehkä. Joka tapauksessa tämä kaveri teeskentelee kvanttifysiikkaa osaamatta sitä todennäköisesti. Ja tämä tuo mieleen tosiaan yhden tämmöisen homeopaatin, johon mulla oli aikanaan tämmöinen suhteen tapainen. Hänkin mielellään viittasi kvanttifyysiseen ikuiseen todellisuuteen, jossa olisi kaikki pyhän naiseuden ideaaleja ja kaikki muita vastaavia. Hän mielellään puhui kvanttifysiikasta ja viittasi kvantteihin ja kaikkeen muuhun tämmöiseen, mutta sehän kaveri ei osannut laskea yhtään ainutta kvanttifyysistä laskua. Mä tarkistin. Mä annoin silleen niitä kaavoja ja kyselin, että miten niitä lasketaan. Sitten se sanoi, että hän ei tee sellaista. Että se ei ole sellaista. Ja siis tämä ei ole tavallaan pilkkaa. Siis tavallaan tämä on ehdottoman relevanttia kritiikkiä. Ja mun on todella vaikeaa kunnioittaa ihmistä, joka vaan hokee kvanttifysiikkaa ilman, että oikeasti osaa ainuttakaan laskua. Mutta tavallaan tämä on kuitenkin silleen inhimillistä. Ja se kuuluu tavallaan tuommoiseen alakulttuuriin, eli tässä on kysymys uskonnollisesta hömpöttelystä, johon kenties pitäisi suhtautua jotenkin suopeasti, mä vaan en osaa. Ja toisaalta sitten niin esimerkiksi Feynmanin polkuintegraalien laskeminen on aika mutkikasta. Eli mäkin sanoisin näin, että mäkin joutuisin todennäköisesti pyytämään apua tai vähintään tarkastamaan aina kaikki mun tuotokset, jos mä rupeisin noita Feynmanin polkuintegraaleja itse pyörittelemään. Nimenomaan sille, että mä sovellan sitä johonkin tosimaailman oikeaan juttuun. Ja tavallaan tässä mielessä kannattaa miettiä, että jos on kiinnostunut kvanttifysiikasta, niin ottaako tämän kvanttifyysisen viisautensa jostain 2 minuutin käsiä levittelevästä aforismiklipistä, vai sellaisesta, jossa esimerkiksi joku tyyppi tunnin vääntää 2-osaisesti jotain rupeamaa, missä selitetään kädestä pitäen, että mistä polkuintegraalissa on kysymys, miten polkuintegraali rakentuu ja miten sitä sovelletaan. Ja kun sä oot sen tunnin katsonut sitä, niin sä tajut, että sä et yhdellä katsomisella selviä, ja sen jälkeenkään sä et vielä ole niin pitkällä, että sä voisit itse ratkoa niitä oikeat laskuja ilman apua. Toki siis tässäkin on ehkä se, että ehkä teoriassa Pokkamies osaa kvanttifysiikkaa mestarillisesti ja hän on jo tehnytkin sen maskuliinisuuslaskelman ja hän on vain jotenkin unohtanut laittaa sen siihen videoyhteyteen, mikä on tietysti, näin voi käydä, jos on vähän sillei dementoitunut tai jotain. Ja jos vaan niin kuin hän vaan jotenkin on unohtanut, että jos puhuu kvanttifysiikasta, niin on tehtävä laskuja tai muuten se ei ole kvanttifysiikkaa. Ja mä vaan tiedän nyt, että joka tapauksessa argumenttien puute on vallitseva tila tässä hänen väitelauseketjussaan. Sekin on tietysti selvää, että jos hän onnistuu, niin se olisi ihan kiinnostavaa katsoa, että miten hän todistaa sen, että kvanttifysiikka todistaa maskuliinisuutta ylipäätään, että on olemassa joku kvanttifyysinen maskuliinisuusentiteetti jossain, ja sitten hän tosiaan soveltaa sitä myöskin oikein esimerkiksi mun ääneen. Ja tämmöiset laskelmat olisi ihan kiinnostavaakin tarkistaa ammattilaisella, ja jos mä semmoisen laskelman saisin, niin näin itse asiassa tapahtuisikin. Mä todennäköisesti joutuisin maksamaan siitä, mutta ihan kiinnostavahan tämmöinen tietysti olisi sitten katsoa, että miten tieteellinen tämmöinen laskelma sitten olisi. Ja tämän mä tekisin ihan oikeasti sen takia, että tiede on tiedettä, ja filosofiahörhättely on filosofiahörhättelyä. Ja kannattaa tavallaan tiedostaa, että jos on niin kuin mun tapainen tämmöinen hörhö, niin se kannattaa jotenkin niin kuin tiedostaa jossain määrin ilman, että lähtee ihan liian pömpöisiksi silleen, minulla on totuus. Ja sitten sulla ei ole yhtään ainutta lähdeviitettä, että hyvä ne aika sentään.
Mutta tosiaan tässä mun tietysti kiinnostaa se, että jos viittaa tieteeseen, niin sen tiedepuolen on oltava kunnossa. Ja sitten tietysti mua kiinnostaa maskuliinisuus ja sen mittaaminen, koska jos meillä on joku käyrä, jossa joku sisältää enemmän maskuliinisuutta, niin meillä täytyy olla siihen se objektiivinen mittari. Se objektiivinen mittari voi olla vaikka kvanttifyysinen, mutta se tarkoittaa sitä se objektiivisuus, että me joudutaan laskemaan niitä laskuja. Ei tästä ole mitään reittiä ulos. Meillä on tiukasti määritelty maskuliinisuus, etenkin jos sitä on vain yksi, niin sitten sen täytyy olla tosi eksakti. Että niin kuin, let's define it, anna sille kvanttifyysinen määrittely, jota voi soveltaa vaikka Feynmanin polkuintegraalissa, olkaa hyvä. Tavallaan tämä nyt oli semmoinen, mikä on tosi tarpeellinen kaiken tämmöisen kvanttimössötyksen kanssa. Että mullakin on se, että yleensä kun mä kuulen kvanttifysiikkaa, niin mä vaadin ne laskelmat, koska muuten se on yleensä vaan paskanjauhantaa. Se on semmoinen yleinen muoti-ilmiö, että moni luulee, että se on semmoinen sekoilun, minä muutun taikaiskulla järkeväksi ja saan sanoa ihan mitä tahansa, kun hoen kvantti johonkin väliin. Se on semmoinen joku semmoinen ihmekortti, mitä käytetään. Ja se on halveksuttavaa suorastaan ja se on iso ongelma, johon pitäisi kaikkien tarttua aina, kun sen näkee suoraan sanoa, jos minulta kysytään. Mutta jos nyt ollaan päästy sukupuoleen ja kvanttifysiikan pariin, niin mä tahdon ihan oikeasti keventää. Tai siis oikeastaan mä haluan rakentaa aasinsillan siitä kvanttimekaniikasta, tuon poppamiehen homolta näyttämiseen. Löysin Hypatia-pressistä kuvauksen kvanttimaskuliinisuudesta. Koska tietenkin, jos joku ei tarjoa mulle laskelmaa, niin mä katson Googlella ja muulla, että löytyykö sellaista. Ja tämä kvanttimaskuliinisuus oli varmaan semmoinen, mikä aiheeseen liittyen voisi olla mielenkiintoista nostaa esiin. Ja mä nostankin tämän esiin sen takia, että siinä selitetään, miten gender-sukupuolta voidaan lähestyä Max Tegmarkin kuvaamalla otteella. Ja siinä he spesifisti lähestyvät tällaisen multiversumin ajattelun kautta sukupuolta, ja siinä superpositio on tämmöinen thinking tool. Mä käytän tätä thinking toolia tarkoituksella, koska tämä tarkoittaa sitä, että tämä on hyvin tietyn näköinen työkalu, tämä superpositio tässä kyseisessä jutussa. Se on thinking tool, jota voidaan käyttää paitsi useiden erilaisten maskuliinisuuksien ja jopa äärettömän monenlaisten ja keskenään ristiriitastenkin maskuliinisuuksien tutkimiseen. Ja tätä näkökulmaa asetetaan dialogiin, ei riitaan, vaan dialogiin Judith Butlerin feministisen ajattelun kanssa. Ja tässä korostuu se, että Butlerin mallissa puhutaan sukupuoliperformanssista. Ja tässä superpositio Thinking Tool auttaa meitä miettimään sitä kautta, että mitä tapahtuu havaitsijan kautta. Eli kun me puhutaan superpositiosta ja aaltofunktion romahtamisesta, niin siihen liitetään tänne havaitsija. Ja miten tästä sitten saadaan mielenkiintoinen näkemys siihen, miten havainnointi muuttaa kohdetta ja näin edespäin. Tämä on kvanttijargonia, jolla päästään melko lailla päinvastaiseen tulokseen kuin mihin poppamies päätyy. Mutta tämä ei ole se oleellinen juttu. Oleellinen juttu on se, että mä löysin kvanttifyysistä jargonia, joka on eri mieltä kuin poppamiehen kvanttijargon. Oleellinen juttu on se, että tässäkin jutussa tämä thinking tool on jotain ihan muuta kuin ne oikeata kvanttifysiikkaa. Toisin sanoen, tässä ei puhuta oikeasti kvanttifysiikasta, vaan enemmän nämä kvanttifyysiset konseptit on vertauskuvia, joiden avulla saadaan selvennettyä mielikuvia. Toisin sanoen, tässä puhutaan tarkkailijan vaikutuksesta ja superposition romahduksesta, niin sillä tavallaan avataan sellaista maailmaa, että miltä tuntuu, kun joku katsoo sua ja sen kautta sitten luokittelee sun sukupuolisuuden, vaikka sillä lailla, että epäonnistut olemaan mies tai jotain. Ja tämä teknisesti ottaen ei ole kvanttifysiikkaa, vaan kvanttifysiikan maailman termejä käytetään vertauksina. Ja nämä vertaukset on sitten vaan enemmän sitä, että sä kuvaat omia ajatuksia, kuin että sä oikeasti todistat, että tämä on joku tosi kvanttifyysinen ilmiö. Ja tämä on tärkeä juttu, koska jos sä tajuat näiden kahden välisen eron, niin sä rupeat käyttämään thinking tool tai analogy tai jotain muuta tämmöistä. Koska sä kerrot, että mä en väitä, että on olemassa kvanttimieheys tai joku tällainen kvanttisukupuoli, joka on superpositiossa, kunnes joku sen tarkkailee. Jo ihan senkin takia, että se on aika tyhmää, koska meissä on hirveän paljon niitä atomeja, ja yleensä silloin kvanttifysiikka ei ole kauhean kätevä kuvaamaan sitä asian tilaa. Mutta kun me puhutaan kvanttimystikoista,
ne puhuu ihan samanlaisia juttuja, ne käyttää samoja sanoja ja ne argumentoi samannäköisiä tulkintoja. Mutta teknisesti ottaen ne ei tajua, että tässä on kysymys aforismin tyylisistä lauseista, jolla kuvataan sun maailmankuvaa. Sen sijaan ne luulee, että tämä todistaa sen. Tämä on tieteellistä. Nyt tämä muuttuu konkreettisesti todeksi ja totuudelliseksi sen takia, että mä käytän kvanttifysiikan termiä, koska kvanttifysiikkahan on tiedettä. Mutta eihän se ole se sana, vaan se on se sisältö. Ja se sisältö on se kaava, eikä se, että mä sanon superpositio romahtaa ja aaltofunktioni romahtaa. Mun mielenterveyteni romahtaa, silti mikään ei oikeasti pudottele mitään palasia mihinkään. Ja tavallaan, jos sä et tajua tätä eroa, niin sä teet reifikaatio-nimisen päättelyvirheen, ja mä oon havainnut, että se on aika monelle semmoinen tyypillinen, että maailmassa on tämmöinen ihmisryhmä, jotka tuntuu olevan tosi herkkiä jotenkin tämmöiselle reifikaatiolle, ja se ei ole mikään ideologinen juttu, jotkut tyypit vaan on. Esimerkiksi takkirauta on semmoinen, että se blogi, kun sä luet sitä blogimateriaalia, niin sä huomaat, että se kaveri ei tunnista reifikaatiota, eli toinen sanoen vertaukset muuttuu sillä tosiasioiksi tosi helposti. Ja tämä on ihan tämmöinen mielenkiintoinen, koska osa tuntuu olevan sille tosi herkkiä. Ja osalle sun ei tarvitse edes opettaa, että se on väärin. Ja mä en ole ihan varma, mikä tässä on takana, mutta se on ihan mielenkiintoinen tämmöinen huomio. Ja mun mielestä on syytä ehkä vähän suhtautua armollisuudella sen takia, että tässä tuntuu olevan jotain semmoista, että joillekin vaan se reifikaatio tapahtuu niin helposti, että se ei tavallaan ole niin tuomittavaa, ne on vaan niin kuin omia itseään siinä tai jotain. Toki siis sehän se niitä argumentteja muuta paremmaksi, että sehän on ihan sama, kuka sen argumentin sanoo, se on yhtä epätosi joka tapauksessa, että se ei tavallaan siinä mielessä pelasta yhtään mitään muuta kuin se inhimillisen kunnioituksen. Mutta tavallaan, siis on kiinnostavaa huomata, että poppamies voidaan silti liittää tähän kvanttiajatteluun, joka on hänen omien heittojensa kanssa päinvastainen siinä mielessä, että jos me mietitään, mitä poppamies tekee, niin se on aika lähellä sitä superposition romahtamisperformanssijuttua, minkä sä pystyt lukemaan tuosta toisesta kvanttisukupuolijutusta. Ja sen takia mä otinkin tämän viittauksen, nimenomaan sen takia. Et jos me ruvetaan oikeasti miettimään, että poppamiehen toimintaa, niin hänellä selvästi on semmoinen näkemys, että tämä poppamiehen luonnollinen liikehdintä on performatiivista. Ja se on jotenkin objektiivisesti totta, ja tässä tavallaan tämä performatiivisuus ja maskuliinisuus on tosi oleellisesti yhtä. Eli sulla täytyy olla ne tietyt eleet, vaikka ne mun silmään näyttääkin vähän keskittymishäiriöisiltä. Ja on vain yksi tapa olla mies, ja se vaatii tietynlaisen äänen ja puhettavan ja muun. Ja kanavan nimeä ja muuta elehdintää katsellen on selvää, että se on tosi tarkka performanssi. Ja tämä eksaktius ei ole mikään kvanttimekaaninen fyysinen juttu, vaan se on todennäköisesti se, että se on sille poppamiehelle itselleen hyvin tarkka. Eli hän kokee sen tilanteensa semmoisen, että hän on luontevasti mies vaan tässä yhdessä olotilassa ja kaikki muu tuntuu ehkä jopa teeskentelyltä. Ja tässä mä en oikeasti halua olla kauhean ilkeä, koska tämmöisissä eläytymisesiintymissä, missä sä harkitset, että mikä sun tuntuu luontevalta tavalta olla, niin siinä on aika paljon tämmöisiä tunnetason juttuja ja mun kaltainen skeptikko on törmännyt vastaavan tyylisiin ilmiöihin tosi monessa muussa yhteydessä. Mä haluan tässä viitata esimerkiksi siihen kokemukseen, jonka mä sain, kun mä katsoin Bennett Tellerin Bullshit-sarjaa, silloin kun siinä käsiteltiin tätä uijalautaa. Ja tässä uijalaudan kritisointiosiossahan nimenomaan selitettiin psykologisesti, miten tämmöinen ideomotorinen selitys kertoo sen, että miten se uijalauta toimii ja että miten ihmisten kehollisuus toimii. Eli kun mietitään jotain juttua, niin meidän keho tavallaan, me ei mietitä sitä, se tekee sitä samaa liikettä silloin. Ja sen takia, jos sä mietit lyömistä, niin sun kannattaa pitää käsiä taskussa, koska muuten sä vahingossa lyöt jotain, tai ainakin mä oon huomannut tämän omassa kohdallaan. Eli impulsit pysyy kurissa nimenomaan tommosilla, koska sit sä tavallaan kerkeet miettiä niitä, ja sit ketään ei lyödä. Ja tässä tulee tosi helposti semmoinen juttu, että jos joku vilpittömästi vaan kokeilee sitä lautaa, niin se ideomotorinen juttu toimii, ja ne vakuuttuu siitä, ja se tuntuu niistä aidolta. Ja meillä on psykologinen selitys sille, että nämä ei valehtele, jolloin on tavallaan vähän ilkeätä halveksua jotain tyyppiä, vaan sen takia, että se on avomielinen ja yrittää. Ja sitten samanaikaisesti, vaikka sä tiedät, että miksi se on väärässä, niin tavallaan sun on täytynyt oppia jostain, että miksi se on väärässä. Ja toinen vähän vastaava on sitten tämä aivojen hypoksiaan liittyvä kuolemanrajakokemus. Ja se on
tavallaan riittävän ymmärretty, jotta me tiedetään, että nämä jutut liittyy tietyllä tavalla yhteen, ja tiedetään, että nämä kokemukset ei sille ole täysin satunnaisia, eikä ne ole myöskään täysin valehdeltuja, eikä ne silti tarkoita sitä, että siellä nyt mikään oikea reitti tuon puoleen sen odottaa. Ihan samalla tavalla, kun se uijalauta kaivaa niin oikeita kuolleita henkiä, mutta nämä kokemukset on silti aitoja. Siinä mielessä tavallaan kannattaa aina vähän miettiä, jos joku on omasta mielestään luonteva jossain performanssissa ja hän kokee itsensä miehekkääksi, niin kuka mä oon sanomaan, että se ei ole siinä miehekäs. Et niin kuin. Ja sitten lopuksi mä heitän vähän siitä homoudesta, koska se nyt oli se vaikutelma, mikä mulla tuli. Ja mä oon pitkin tätä videota hokenut tätä ensivaikutelmaa tästä homoudesta, ja tää on tosi ärsyttävä juttu tehdä, koska tavallaan siinä on se henki, että meidän normaaliskulttuurissa maskuliinisuus on semmoinen, että jos sä oot homo tai hinttari tai jotain, niin se on huonoa. Sä et saa toimia näin. Sitä pidetään epämiehekkäänä. Meillä on jopa semmoinen ajatus jotenkin ilmoilla, että vapaa mies saa tehdä ihan mitä tahansa, kunhan ei vaikuta takatuupparilta. Ja tässä kiehtovaa onkin nimenomaan kaksi juttua. Ensimmäinen on se, että itse videohan ei sisällä mitään homoseksiä, ei siinä ole mitään verbaalista viestintää, joka sanoisi, että olen homoseksuaali tai edes tuen homoseksuaalismia. Ja silti samanaikaisesti hemmetin vahva intuitio sitä, että kylläpäs toi liikehtii tosi niin kuin homomiesmäisesti. Ja sitten toinen jännä juttu tässä on tietysti se, että homot on miehiä nimenomaan siinä intuitiossa, mikä mulla tässä tuli. Eli mulle ei tullut mieleen mikään lesbo tässä, vaan nimenomaan miespuolinen homoseksuaali. Ja homomiehet ovat miehiä. Ja kenties on vaan objektiivisesti kvanttifyysinen fakta, että homot sattuu olemaan oikeaoppisesti maskuliinisia. Ja kaikki meidän kulttuurin opettama ryönä on vaan roskaa. Ne väittää, että mies voi olla mies monella tavalla. Sä saat olla vapaa niin kauan, kun sä et ole homo. Mutta entä jos on just päinvastoin? Että oikeasti homot on ainoita, jotka on aidosti maskuliinisia, ja kaikki muut sitten, jotka väistelee sitä homoutta, niin ne on vaan epämiehekkäitä. En minä voi sitä tietää. En mä ole nähnyt sitä poppamiehen laskelmaa. Se, mä voin vaan arvailla, että mitä kaikkea täältä voi löytyä. Ja tavallaan just se, että kun mulla ei ole mitään laskelmaa, niin tämmöinen vaihtoehto on tavallaan jossain ilmoilla. Mä en tiedä, kauhean vakavasti otettavana tuskin ei, mutta joka tapauksessa jossain. Jolloin siinä mielessä se, että mä sanoin, että sä väität, että sä pidät miehekkyyskurssia näyttäpäsä homolta, ei ole itse asiassa teknisesti ottaen mikään falsifioiva argumentti, koska voihan se vaan olla, että se homous on miehekästä. Kuka minä olen sanomaan? Ja niin kuin minä niitä Feynmanin polkuintegraaleja itsekään olen laskenut, en minä voi tietää, mitä se kvanttimieheys on. Mä en tiedä, miten sellainen lähti tässä ratkaisemaan hittaviekoja. Mulla on tuossa työtehtävä, että ratkaisen nyt kvanttimiehekkyyden kaava tässä, niin en minä sitä osaisi ratkaista. Kyllä, jos se mulle antaa, niin kyllä mä sen lähden tarkistamaan jollain asiantuntijalla, mutta en mä niin kuin muuta osaa sanoa. Ja tämä kaikki ajaa tähän performatiivisuuden ytimeen, sillä mä en ole ainut, joka saa tämän tyyppisestä olemuksesta homoseksuaalisuusfiboja, ja tämä on hyvin tämmöinen toistuva piirre. Mä tänään juttelin itse asiassa yhden semmoisen kaverin kanssa vähän, joka on kohtuullisen tunnettu äärioikeistokriittinen tyyppi. Ja hänhän tosiaan tuli tunnustaneeksi, että hänestä The Golden Onein olemus on tosi homoikoninen. Samanaikaisesti siis kaikki tietää, että The Golden One on hyvin heteroidentiteettinen kaveri. Ja tämä sama kohtalo homouteen on tuolla paidattomalla Putinilla, joka on silleen jumalauta. Ja sitten tietysti onhan näitä kaikki. Top Gun on eräitten mielestä semmoinen, että se ei ole homoelokuva, mutta kato sitä. Ja sitten oma suosikkini on Cloud Von Damme. Ja siihen mä laitan itse asiassa kiinnostavan videon Hollywoodin oudosta lähihistoriasta tuonne mun videoesittelypuoleen ihan sen takia, että siinä tosiaan näkyy se tavallaan, että miten Van Damme tykkää esiintyä semmoisilla tavoilla, jotka tuo tosi helposti vaikutelmia homoseksuaalisuudesta siitä huolimatta, että niitä on tarkoitettu enemmänkin naisten silmän iloksi. Ja tästä tämä kysymys on, että miksi? Ja tähän tämä vastaus on tavallaan tuttu. Tästä on sama henki, mikä on, kun tämä Hovenbergai on kuvannut yhdessä hänen videossaan sitä, miten monet selittää, että viihteessä aina vaan puhutaan naisten esineellistämisestä, mutta sitten oikeasti miehiä seksuaalistetaan ihan samalla tavalla. Mutta sitten kun katsotaan, että millä lailla ja kenelle esineellistetään, niin huomataankin, että miehiä ei seksuaaliobjektisoida,
vaan niitä käytetään voimafantasioihin. Ja tässä huomio on se, että monesti kun joku mies sanoo, että kyllähän noita miehiäkin seksuaalisoidaan, niin ne viittaa lähinnä siihen, että ne on vähissä vaatteissa. Mutta oikeasti, jos me katsotaan sitä lopputulosta, niin se ei riitä se vähäpukeisuus. Ja tässä huomio menee siihen, että kuka esittää ne vaatimukset, kenelle tämä objektisointivaatimus on. Ja tässä kuvaava on tavallaan se, että naiset ei ole ne, jotka esimerkiksi mulla tulee tekemään valituksia, että mulla on epämiehekäs ääni. Mulle mun epämiehekkyydestäni valittavat on poikkeuksetta tuossa yörupeamassakin, mikä oli, niin ne vaikuttivat kovasti olevan miehiä kaikki, ainakin näin, mitä nyt pseudonyymeistä nimimerkeistä koskaan voi tietää. Ne kaikki vaikutti vähintään maskuliinisilta nimimerkeiltä. Eli valittajat on jotain poppamiehen tyylisiä setiä, jotka ei ole edes mulle jakamassa pimppiään. Ne on vaan kertomassa mulle, että mä oon epämiehekäs. Eli miehet tulee kertomaan, että sä oot epämiehekäs, jolloin tämä mun miehekkyys ei ole performanssi naisille, vaan se on performanssi miehille. Jos mä epäonnistun tässä performanssissa, niin mies tulee mulle kertomaan sen. Mikä saattaa oikeasti selittää just sen, että meidän kulttuurissa ei ole miehen seksuaalisen objektisoinnin konventioita. Ja tästä tavallaan päästään siihen, että jos me huomattiin se Håvenbergin kanssa se, että naisten erotisointi on ilmiselvää heti, kun me kiinnitään huomiota, että vähäpukeisuuden lisäksi on esimerkiksi poseeraukset, asennot ja konteksti. Ja ilman tätä ei voida tavallaan analysoida koko tilannetta, ja niiden kanssa huomataan, että naiset seksuaalisoidaan, miehiä ei. Ja tilanne on mun nähdäkseni just tämä. Elikkä naisia seksuaaliobjektisoidaan, miehiä välineellistetään. Ja tämä ei tarkoita, että miehiä ei objektisoida, asetetaan vaatimuksia lihaksikkuudesta ja monesta muusta asiasta. Mutta tämä koskee just sitä, että koska tämä miesperformanssi on miesperformanssi toisille miehille, ja koska homoseksuaalisuus on kiellettyä, niin jos mies erotisoi itseään, niin se pitää sisällään semmoisen esteettisen elementin, joka liitetään homoihin. Eli Van Damme tykkää tarjota silmän iloa naisille, mutta juman kautta se näyttää homolta. Top Gun ei ole homoelokuva oikeasti. Se vaan näyttää siltä. Eli meidän kulttuuri ei esineellistä miehiä seksuaalisesti, koska miehistä ei tehdä performansseja naisille, jolloin meiltä puuttuu lukutavat miehen eroottiselle ilmenemiselle. Ja tämä on tavallaan tosi sääli, koska jos mietitään mua, niin mä tykkään olla libertiini. Mulla ei välttämättä ole tiukkaa maskuliinisuuskuvaa, mitä mä haluan ajaa, mutta mulla on äärimmäisen tiukka seksuaalimoraali, jota haluan seurata. Monet pitävät tätä kenties pahuutena, ovat sitä mieltä, että se on vääristynyt ja kieroutunutta. I do not care. Ehkä onkin. I do not care. Ja kaiken ymmärtämäni mukaan, poppamieskin on heteromies, tai no The Golden One ainakin on, Claude Van Dammesta se videoaineisto on niin homoseksuaalin näköistä, että mä enää uskalla mennä vannomaan, mutta mä olettaisin, että Claude Van Damme on naimisissa naisen kanssa, ainakin tietääkseni. Mutta joka tapauksessa tämä silti muistuttaa sen, että performanssi tulkitaan, ja tulkinnassa esittäjä ja kohde voi nähdä tilanteen jo tosi eri tavalla. Ja tässä mielessä siis, kun minä mun mies katseellani esineellistän jotain poppamiestä, niin tässä prosessissa käy helposti niin, että jos poppamies haluaa vaan olla viriili, iloinen mies, niin mä saan siitä homofiboja, koska mä oon kasvanut tässä tietyssä kulttuurissa, ja ilmeisesti mulle ei ole ainakaan sitä kvanttifysikaalista mieskuvaa sitten opetettu, että se miesnäkemys, mikä mulla on, niin ei vähintään vastaa sitä kvanttifyysistä mieskuvaa, mitä poppamies kertoo ilmentävänsä kuulemma. Ja tämä kokonaisuus on hankala, koska jos mä saan homofiboja, niin se tarkoittaa sitä, että mä tuotan viestintää, mikä itse asiassa rupeaa rajoittamaan poppamiehen vapauksia. Eli meidän kulttuurissahan heteromies saa tehdä ihan mitä tahansa, kunhan ei vaikuta homolta. Jolloin se, että mä sanon, että hän vaikuttaa homolta, että Golden One vaikuttaa homolta, niin se on yhteiskunnallisessa kontekstissa vapausrajoitusviestintää, mikä on tavallaan aika ikävä juttu. Tosin siis mä lohduttaudun sillä, että on olemassa vielä rajoittavampi tapa olla. Ja se on sellainen, että sä oot tyyppi, jolla on dogma, ja joka tulee vaan kertomaan, että on vaan yksi tapa olla mies, tässä on sulle tottelukaava.
Ja tämä tapa on sitten vielä tiukasti määritelty niin, että esimerkiksi mun ääni niin ei sit ole miehekäs ja on vain yksi tapa olla mies ja mun ääni ei sitä vastaa, joten mä oon sitten mies olemisen ulkopuolella. Kiva. Tuollaiselle ihmiselle niin se nyt sitten ehkä ansaitsee kuullakin sen, että se vaikuttaa tosi